Aivan mahtavaa! Siis me ollaan taisteltu niin kauan monen asiakas. Ohjaus ei ainakaan nyt heilunut. Heti niin hyvän tuntunen tuo ohjaus. Sitten jarrut toimii. Siis tuo Fingerin uusi ohjelma tuolla Torkujen kontrollerilla, niin aivan käsittämätön. Aivan käsittämätön. Nyt ruvetaan hakemaan niitä pikkujuttuja, mutta nyt tuntuu hyvältä. Kuulostaa tuota ääntä. Ai että. Se on kesää tulos. Eka paskarinkit on pyöritetty. Toiset on tarkoitus pyörittää tänään. Eli se on testipäivä. Meillä on toinen auto vielä tuolla sisällä. Eli toinen autolla, mä lähden toisella autolla. Eli kärryn kaas ja viton kaas. Toinen kalusto niin menee tuolla motorhomella. Se on meillä Kalajoella, niin ne lähtee sillä. Niin tänään on testipäivä. Teijon pitäisi tulla tähän. Kasilta oli sovittu lähtö kello 10 vaille. Se kaveri ei ole varmaan ollut ikinä myöhässä, että uskoisin, että tulee ennen sitä. Kärpiä siirtää nyt kärryn tuohon tallin eteen, niin saadaan kilipurikyytiin. Huomenta. Kumorikon. Ai miten se on? Niin, se on jotenkin. Lähettiin ensitesteille. Ensi testit. Katsotaan miten käy. Onko tää on niinku ensitestit sulle tää rekka-autokyydilläkin? Tai ajoin mä silloin Rahavalla hallipidällä. Niin, sä ajoit ite vähän matkaa. Joo, niin oli. Joo. Sitä... Tämähän on mukava. Pehmeät penkit. Joo, mutta kun päästelee menee. Se sitä on jonkun verran edempänä ollaan menossa siitä, mitä on aloitettu Rinterin ja kärryn kanssa touhua, kun Mika menee kärryllä ja vitolla. Vitolla ja Brian Jamesille painetaan puolikkaan kanssa. Niin. Mutta sehän on oikea malli, homma on kehittynyt. Näin se on. Otettiin tosiaan, meillä on nyt molemmat autot menossa siinä. Kumpi oli tässä kyllä? Suomi-auto. Nyt tuli korvalappiin tieto tuolta. Suomi-auto ja Mika ja Tepi oli tulossa vitolla Ylivieskasta. Kyllä. Kärrysä toinen. Ja lähdetään kokeilemaan miten ne pelittää. Ilmeisesti ohjausteostaja oli vaikuttanut mukavalta ainakin pihaansa, mutta se nähdään todellisuus varmaan tänään aika hyvin. Kelihän on mitä kommeja. Varmaan eilenkin oli päivällä niin tietenkin 15 lämmintä, kun tuossa Oulun ohi ajoi, kun tuli Kuusamosta. Niin nyt mä luulen on samanlainen keli päivällä. Nythän on aamulla vielä pakkasta varmaan. Joo. Täyttää aurinkoa, niin mikä sen parempi kuin lähteä testailemaan auto. Kyllä. Ja meillä on sen verran poikkeuksellinen tilanne senkin suhteen, että me ei ole ikinä ajettu sillä, että molemmat autot olisi ollut, että Mika pystyy hyppään autosta autoon ja oikeasti vertaahan asioita. Niin joo, on niin ajatellut. Ei Sitten nähdään miten pelaa huolto. Kato, vaihto pitää tapahtua siinä, että se on niin kuin... Joo, vennosta koko ajan ajetaan. No ei, meillä ei ole niin paljon renkaita vissiin mukana. Pystytään aivan koko päivää vetämään kahdella autolla niinkö sukkasyylerissä, mutta kyllä se sitten. Mielenkiintoinen päivä. Varmaan Arto ja Nuutinen tulee vielä kumpikin siihen vähän kahtoa noita säätöpuolia, mutta kyllä se siitä. Katsotaanpa rajaa. Me lähdettiin Tepi Ylivieskasta. Kyllä. Ja sitten me päästiin tähän Kasitien risteykseen, kun tullaan Ouluun. Niin oltiin tasan ja samaan aikaa tuossa risteyksessä. Aika hauska systeemi. Siis... Aikataulu täsmää meillä. Näköjään. Nyt mennään käymään kaupassa, haetaan vähän ruokatarvikkeita ja sittenhän me päästään kohti Oulutsonea. Oulutsoneen saavuttu. Jep. Teijo syö aamupalaa. Joo, Verensokerit ylös, ysternopia alas. Ja Ville saapui kaas. Se saa katsoa, että meillä on kaikki kunnossa. Ja nehän on. Nehän on. Kohta tulee veturit koivottaisiin tänne. Keli on hyvä, 10 lämmintä. Siinä se Eurooppa-auto on kaikissa komeudessa. Suomi-auto on siellä kyys. Makia keli. No. Juha,
Mikä on sun lempi tai unelma-auto? Minkälaisia sä olisit aina halunnut? No 911 Porsche on yksi ainakin semmonen, mistä mä oon. Et kuule arvaakaan, mitä mulla olisi sulle täällä. No katsotaan. Jaha, täällä olisi Car Vertical 911 Porschesta. Otitko koodilla KKM 20 pinnaa pois? Otin. Hyvä. Tämähän on oho. Tätähän on oikein niinku kolaroitu. Joo, aika hyvän näköisestikin, mutta on myös korjattukin sitten ihan viimeisen päälle siistiksi autoksi. Tämä on toki vähän uudempi, mitä semmonen, mistä mä haaveilisin. Kilometrimäärän perusteellakinhan tuo näyttäisi pitää paikkaansa ja mitäs muuta täältä löytyy. Korjausarvio on ollut puolessa 40 000–50 000 euroa, ettei se vaan halparemonttikaan ole ollut. Sehän on joku voinut tehdä vähän halvemmallakin. Sitten täällä näkyy nämä, se on Jenkeissä ollut. Sieltä se on tullut Puolahan ja täältähän löytyy Car Verticalista kaikki tiedot, että kannattaa käyttää, jos on ostamassa autoa koodilla KKM 20 pinnaa. Ja jos ostaa useamman haun kerralla, niin se paketti on halvempi. Ja tosiaan, jos tämmöistä olisi itse ostamassa, niin voisin jopa ostaakin, koska on näin viksun näköisesti korjattu. Mutta hinnassa se pitäisi näkyä kyllä sitten, kun on tiedossa tämmöinen kolarihistoria. Reilulla alennuksella pystyy neuvottelemaan. Oi Meni leviäks niitä oli? Ai. Onko ollut kiva? No ihan kiva keli ainakin. Joo. Eikä tässä muuten, ei tässä ole hirveästi tällä. Niin, aurinkoahan tänne tultiinkin. Aurinko tultiin. Miten spotteri? Ei mitään, ihan hyvin. Siinähän tuo meni. Kahtellaan vetoa. No Berttulille ekaa kertaa nyt, kun lähdettiin käymään ajamaan testejä. Onko hauska? On, totta kai. Kannatti. Meidän kato mieli muuttuu kausi eteen. En tiedä. Se on hyvin mahdollista. Mitä Viljami? Ne jäi raatailemaan tuonne keskirajaan. Niin kai mäkin tekisin, kun on näin hyvä keli. Ne meni porukkaakin. Ne meni kahtoon, että mitä kivaa täällä on, kun pojat pitää kokousta siellä. Heti kestetty sitten kun pitää. Välittömästi. Suomalainen ihminen haluaa parveilla. Joskus. Mennä kääntäkää, ensimmäinen veto. Joo, kerkiähän tuota reenata. Niin, ongelma oli äsken että tää ohjaus on liian hias siihen, mitä mä oon tottunut, niin pitää vähän pyörittää tuota naviskuukkelista lisää ruumia.
ollaan eka Toyota ajettu. Miltä se tuntuu? Aivan mahtavaa! Miksi? Siis me ollaan taisteltu niin kauan monen asiakas. Ohjaus ei ainakaan nyt heilunut. Ihan täyttä syöttyä ei tehty, mutta heti niin hyvän tuntunen tuo ohjaus. Sitten jarrut toimii. Moottori. Siis tuo Fingerin uusi ohjelma tuolla torkujen kontrollerilla, niin aivan käsittämätön, aivan käsittämätön. Siis nyt ruvetaan hakemaan niitä pikkujuttuja, mutta nyt tuntuu hyvältä. Testipäivä sujunut erittäin hyvin. Täytyy sanoa vielä, että aivan mahtava tuo uusi torkuekontrollilla. Elikkä me saadaan suoraan se kone laskee, me nähdään koko ajan meidän vääntö, paljonko meillä on moottorissa. Ja nyt kun me saadaan kaasupolkilla säädetään vaan vääntyä, niin se on tosi hyvä ja mukava ajaa. Nyt ollaan muutamia semmosia pikkusia muutoksia tuohon koko ajan koitettu tehdä, mutta muuten niin vaikuttaa kyllä erittäin hyvältä. Eurooppa-autolla ajettiin aika monta kertaa, pikkusen tuli Lindelin kanssa, eli kun mä oon Lindelin Matiaksen kanssa ajamassa täällä, niin vähän tuli kolaria ja sitten osui sen verran se eturenkaaseen, että se ajautui sitten pihalle, mutta ei käynyt kuitenkaan mitään erikoista siinä, että kaikki on ihan ok. Ja ei mitään, nyt ollaan tosiaan syöty ja nyt vaihdettiin systeemit ja ruvetaan testaamaan, että miten se Suomi-auto pelaa. Jännittääkö sua aivan yhtä? Joo. Kato nyt Tepi varalta, että ne renkaat on vielä kiinni varmasti. Ei ne saatte katsoa. Että kato sä vielä varalta. Mä käyn tämän yhden kerran joka kauelle kerran kyytillä, niin sitten mun ei tarvii enää. Joo. Selvä. On ne kiinni. Oli ne kiinni. Suomi-auton testi loppui hyvin lyhyen. Ensinnäkin niin ohjaustehosti oli vähän ylitäytetty. Tää turras täältä öljyä konehuoneeseen. Ja täällä on vieläkin ne suuttimen tiivisteet, mitä ei silloin vaihdettu kaikkia, niin nyt rupes supsuttaa suuttimen tiiviste. Ja meillä on kyllä ihan uusi turbo, mutta jostain syystä se ruutaa öljyt sieltä pihalle, eli se ei toimi oikein, eli siellä on joku tiiviste meillä nyt mennyt. Pitää vähän tutkia sitäkin, eli tämän testit loppui yllättävänkin lyhyen, mutta heitetään vielä takas Eku tuohon Eurooppa-autoon ja ajetaan sillä vielä testi. On suunnitelma. Eli nyt on testattu driftingissäkin torkuekontrolli ja kuski on ainakin erittäin tyytyväinen, mutta miten se näytti tuolla Lokin puolella, niin oliko kaikki ok? Ok, on pientä hienosäästöä helpomaatiin vielä. Eiköhän ne sieltä löydy. Tää on aina ensimmäinen treenipäivä. Siinä on monta juttua, mitä pitää tehdä. Harmi, meillä tää Suomi-auto meni tosiaan rikki, eli sieltä se suuttimen tiiviste rupesi tupsuttaa ja turpo jostain syystä meillä on nyt särki, niin se pitäisi saada tuolta kanssa vaihtaa, mutta pääasia-auto, eli tuo Eurooppa-auto, niin se näyttäisi pelaavaa kyllä tällä hetkellä hyvin. Ja nyt viimeisiä pikkusäätöjä ja toivotaan, että se tulee sitten niinkö voittaja-auto. Tiedätkö mitä? On vähän eri fiilis, kun silloin muutama vuosi sitten tuossa muisteltiin. Kun täältä lähdettiin itkiin pois, niin silloin sitten laitettiin homma rokkailemaan pikkuhiljaa. Tuolla on vähän eri tilanteessa. Siitä niin ollaan menty aika paljon eteenpäin kyllä siitä. Että
Silloin oli eri autoja, eri ohjaanlaitteet, eri moottorit ja kaikki. Ja kyllä mä nyt väitän, että meillä on paketti aika lailla niin hyvä sillä lailla kaikin puolin. Että koppa on hyvä ja moottori on hyvä ja ohjaanlaitteet on hyvät ja säätäjät ja kaikki on hyvä. Niin onhan meillä siinä suhteessa hyvä resepti, kun saadaan vielä mulle sen verran aikaa, että kerkiää vähän treenata. Mutta nyt oli kyllä mukava, että onneksi oli tuo Matias ajamassa treeniä, niin saatiin hyvästi sitten oikeasti ajoa. Mutta moottorilämmöt, kaikki ok, imuilman, kaikki on niin hyvät. Joo, huomattavasti paremmin. Kyllä. Eli tässä Ajetaan niinku tehossa reilusti isolla kuormilla niin, tai väännöillä ja tehoilla, niin ei silti ole niin semmoisia samanlaisia ongelmia, mitä pinnalla on. Kyllä. Toki nyt on viljaili, mutta ei sitä vielä tietoa. Mutta aika kesäinen on kyllä keli. On kesäinen. Monesti ei täällä olekaan näin lämmin, mutta nyt Hyvillä mielin tässä vaiheessa kautta. Kyllä tässä vielä testiä käydään ajaa ja mietitään vähän, että mitä voidaan parantaa ja mitä voidaan tehdä ja ne muutokset tehdään ja sitten päästään seuraavan kerran testaamaan. Se oli hyvä päivä se. Paikat on siivottu ja kalusta palveli erittäin hyvin. Ruokaakin tehtiin, että kyllä tää on hyvin toimii meidän motorhome. Täällä on tämä yksi Heinonen-fani. Katsokko Heinopäivä? Ai Jouni. Jouni se on ollut nyt. Niin. No niin. Miltä se tuntuu, kun on nyt kauan ensimmäiset treenit oltu ajamassa? Hyvältähän se tuntuu. Ei suurempia rikkeitä, niin mukavaa se on. Motorhome on toiminut ainakin hyvin. Miten ajaminen? Hyvä. Hyvä, tuleeko vähän reenaa vielä? Niin, kyllä se siitä. Mutta ei kauaksi reeneksi, tämä oli oikein hyvä. Oi, ja mullakin jäi ihan hyvä fiilis, mutta kyllä ensimmäiset vedot, kun kävin ajamassa, niin tuli semmoinen tunne, että vähän niin kuin, että mä en kuuluisi tänne. Sanotaanko, että siellä oli se yksi ylimääräinen käsi ja se kyllä tuntui semmoiselta, että aivan liikaa hästäämistä. Miten Tepi? Renkaat vaihtui ja... Renkaat vaihtuvat vain hyvin. Vielä muistin, että miten ne lähtee ja miten me laitetaan takaisin. Kyllä. Perttuli, ensimmäinen testipäivä ja tässähän kävi sillä lailla, että kun me sitä Suomi-autoa, kun siinä on vaan vänkäripenkki, niin Juha sanoi, että ota Perttuli kyytiin. Sanoi, että ei, että kun ensimmäinen, niin siinä ei kato pysty syöttämään kunnolla täysiä kuitenkaan. Että otetaan vasta seuraava veto. No, sitten se auto meni rikki. Et päässyt kyytiin, mutta ensimmäinen testipäivä takana. Mikä on fiilis? Mehän ollaan vähän valvottu viimeinen vaan pitkään. Mutta hyvä fiilis kuitenkin. Pääkipuki on pois. Pesääkö kahvia jo tarpeeksi sillä? No niin, se on ihan hyvä. Ja tuliko mitään semmoista niinkö yllätystä, kun mä katsoin tuon meidän aikaisemman video, että siellä oli näköjään ollut Perttulille yllätys, että sanotaan, että vaatehommaakin kuuluu tähän drifting-harrastamiseen, niin tuliko täällä yllätyksiä? Ehkä liian seesteinen tunnelma nyt tässä on ollut. Niin, Ai eikö ole semmoista hässäkkää? Mä vähän tuossa raatattiin. Mä että otatko se tulee se hetki, että se päsähtää siinä niin jossakin lajitteluvetojen välissä se auto. Niin... Joo, ja Mikakin on niin rauhallinen aina niitä reenejä, mutta odotapa kun se kisapäivä tulee, niin sitä on sitä hommaa niin kauheasti, aivan niinkö, vaikka niinkö oikeesti on mitään. Kyllä. Ja Ville? Kaikki toimi hyvin, paitsi Suomen auto. Siinä oli vähän meidän ongelmia, mutta oliko tyytyväinen säätöön kautta tähän ohjaukseen? Joo, ihan hyvä. Totta kai sieltä löytyy semmoisia paikkoja, mihin pitää vielä panostaa, mutta näin sanotaanko, että ensimmäiset testit ja ihan niin kuin ei mitään säätöä, niin aika hyvä pohja. Kyllä. No Juha, miten Scania kulkee? Scania kulkee hyvin. Tämä on sulle niin, tämähän nyt on sen verran tuttua kaasi, mutta sitä vaan kysyä. Eli Scania on hyvin ja Motorhome pelaa ja... Kyllä, kaikki toimii hienosti. Ja hyvät ensitestit ei ole niin varsinaisesti aivan raatoja, ei ole kyytillä tälläkään hetkellä. Että Suomi-auto on vähän suuttimien tiivisteitä vaihtaa ja turbo. Kyllä. Pitää vaihtaa, mutta koko lailla hyviä vehkeitä. Kyllä. Ja nyt pitkä talvi on takana päin ja tästä se kesä lähtee. Meillä on 1,5 viikkoa siihen lähtöön, että me lähdetään Kärkkäiselloon Seinäjoella avajaiset, niin siellä ollaan ensimmäisen kerran esillä ja sieltä lähdetään suoraan kohti Italiaa. Joten toivottavasti testejä tulee vielä muutama tähän ennen lähtöä. Mutta nyt lähdetään kotiin viettää sunnuntaina.